No niin, toiseen kertaan tutkitaan Altti Viljasen puhetta tai saarnaa tuolta vuodelta 2009 on tämmöinen. Ja mun mielestäni tämä on tosiaan jännää. Otetaan tuohon alkuun vielä, toi klippi pikkasen, ennen kuin mennään tuohon varsinaiseen kiinnostavaan asiaan hänen poikansa uskoon tulosta, niin jännästi tavallaan se alkaa just niin kuin oikein perinteiseen helluntailaistyyliin, että höhötellään jollekin ihan täysin mitään sanomattomalle anekdootille, eli kertomukselle jostain randomista sattumuksesta. Ja sitten Jumalan siunauksia kovin lupaillaan, ja Jumala oikein nyt etsii uusia reittejä vuodattaakseen sen siunauksensa. Ja tämä ei taaskaan niin kuin ota mitään kantaa, että mikä se siunaus sitten käytännössä olisi, eli puolet kuulijoista tyyliin kuulee sen sitten lupauksena jostain hurmosilmiöstä, joka nyt vuotaa sinne sitten taivaasta oikein näillä olojuhlilla. Se täytyy tietysti sanoa, että oikein. Se on yksi sellainen helluntai-termi. Kiinnitä huomioon huviksessa siihen, että miten sitä sanotaan, että oikein Jumalan läsnäolo ja oikein tässä tänään ja oikein Pyhän Hengen tuli. Ja se on jotenkin semmoinen jännä vähän niin kuin prefiksi, mitä he käyttää, no, mutta höpinät siitä sikseen ja valitetaan vielä siitä, että tuolla myös luvataan Jumalan kirkkauden läsnäoloa tuossa heti aluksi. Eli mitä ahtaamalla olet, niin sitä suurempi on Jumalan kirkkauden läsnäolo. Hei, Jumalan kirkkaus on ihan oikeasti olemassa. Yksikään näistä ihmisistä ei ole millään tavalla koskaan sitä nähnyt tai kokenut sitä. Raamatussa aina kun kerrotaan ihmisen kokevan, niin se on hyvin negatiivinen kokemus ihmiselle. Ihmiset kauhistuvat ja menevät toimintakyvyttömiksi. Helluntailaisessa narratiivissa sitten taas se on joku semmoinen näkymätön, lämmin, kiva tuntemus toisin kuin Raamatussa. Mutta hei, tuommoisia juttuja lupaa tuossa aluksi ja sitten mennään varsinaiseen asiaan, niin kuunnelkaapas toi klippi. Eräs veli sanoi mulle kerran, että on tässä Jumalalta tullut pyydettyä siunauksia, mutta täytyy sanoa, että näyttää siltä, että Jumala on vähän nuukalla päällä. Voi kuulkaa, kun oikein näillä olojuhlilla, vaikkei mitään muuta jäisi sinne meidän aivokoppaamme, niin että jäisi tämä totuus, että Jumala mielellään siunaa omaa kansansa. Että Jumala etsii uusia reittejä, uusia väyliä vuodattaaksensa siunauksen meidän elämäämme. Ja sitten vielä se, että kuule, mitä ahtaamalla olet? Niin kuin tämä verenjuoksua sairastanut nainen oli todella ahtaalla. Mitä ahtaamalla olet? Sen suurempi on Jumalan kirkkauden läsnäolo. Sen valtavampi kunnia ja ylistys Jumalalle. Minä muistan, kun ehkä olen joskus sen kertonut, mutta ehkä yksi alue sellainen, jossa me perheelliset olemme kaikista lujemmalla, on meidän lasten kanssa. Ne kun on, niin kuin yksi isä sanoi mulle, että ne on aika jästipäitä, niin minä sanoin, että lienee tullut vanhempiinsa. Urukualainen sananlasku sanoo, että lapsista, että eivät ne niitä luonteen ominaisuuksia ole varastaneet, vaan kyllä ne on ne perinnöksi saaneet. Ja tämä asia, tämä valvotuttaa meitä, tämä vie meitä ahtaalle, koska meillä ei ole varsinkaan saarnamiehinä, sen paremmin kuin muillakaan, mitään muuta mahdollisuutta lasten pitää joko pelastua tai pelastua. Ei mitään muuta mahdollisuutta ole. Eikä tarvitse ollakaan. Eihän Jumala sano, että sitten jos minä epäonnistun, niin käyttäkää jotakin muuta mahdollisuutta. Jos ei Jumala epäonnistunut meidän kanssamme, eihän meidän lastemme kanssakaan epäonnistu. Mutta siinä vaiheessa, kun minunkaan lapset eivät vielä olleet uskossa, sellainenkin vaihe oli, niin me rukoilimme ja rukoilimme vaimon kanssa ja
kyllä me monta kertaa vaimokin sanoi silloin, että millaisen oikein pitäisi esittää, että se menisi niin kuin jakeluun. Ja me huusimme ja me sanoimme Herralle, että meillä on hätä. Ja me huusimme, minäkin muistan rinnakkain siellä sänkyn vieressä yhtenä iltana, me huusimme Herran, me olemme epäonnistuneet vanhemmat. Eikä mitään selittelyjä. Ei meillä ole mitään muuta kuin sinun armosi ja sinun lupauksesi. Ja me odotimme sitten kaiken keskellä, että jotakin merkkejä olisi, että Herra on puuttumassa asiaan. Vaikka mitä. Ja minäkin sitten ajattelin valvottu ja rukoilun yön jälkeen, jonkun paastoviikon jälkeen, että nyt varmaan joku merkki jo tulee. Tiedätkö, mikä oli ensimmäinen merkki, kun minä huomasin, että kyllä Jumala siellä työtään tekee. Vaimoni kuunteli keittiössä, kun kaikki 5 poikaa oli siellä omassa huoneessansa keskustelemassa ja jotakin. He keskustelivat näistä henkilöistä asioista ja vanhin poikasten sanoi koko porukalle, että kuulkaa, kyllä meidän täytyy sillä tavalla käyttäytyä, ettemme me pilaa tuota isän palvelustehtävää. Se oli ensimmäinen merkki. Ja minä sanoin vaimolle, että kuule, kyllä siellä pyhä henki työtä tekee. Pyhä henki on johdattelemassa poikia. Vaikka kaos vielä kyllä jatkui. Ja minä sanoin, että nyt taitaa olla semmoinen hetki, että nyt ruvetaan kiittelemään, koska näyttää siltä, että paperit on vetämässä. Pääkonttori on huomioinut tämän asian. Ja me rupesimme kiittämään. Ja muistan sitten, kun Joel, tuo vanhin poikani, jäi tänne Suomeen armeijaan. Ja kyllähän me vanhemmat sitten saimme tietää, että minkälaista se Joelin armeijaelämä oli. Ja kyllä se oli kaikkea muuta kuin sopivaa lähetyssaarnaa ja vanhemman pojan elämää. Ihan tarpeeksi saimme tietää, en koskaan ole kysellyt lisää, se riitti. Oli se sellainen annos, että riitti. Ja samanaikaisesti siellä Uruguayssa niin minä sain kaikki muut meidän pojat johdatella pelastukseen. Lasten pitää joko pelastua tai pelastua. Ja varsinkaan saarnamiehellä ei mitään muuta mahdollisuutta ole. Kuulostaako ihan pikkusen ahdistavalta? Siis tietenkään se ei ole ahdistavaa, että lapsen pitäisi pelastua ja sitä toivottaisi, mutta sitten kun se on tuommoista outoa pakottamista, että lapsen on nyt pakko pelastua ja mulla ei ole muuta vaihtoehtoa, niin mihin luulet, että se johtaa muuta kuin tosi outoihin tapoihin painostaa? Siis outoihin tapoihin varmaan siksi, että jos näillä helluntalaisilla ei tosiaan ole mitään oikeaa raamatun opetusta, vaan lähinnä tämmöisiä mylvimissaarnoja, niin tuskin kenelläkään on myöskään mahdollisuuksia lapsille välittää mitään oikeaa raamatun opetusta, joka voisi jollain rauhallisella ja terveellä rationaalisella tavalla lisätä heille ymmärrystä Jumalasta ja tätä kautta olla johdattelemassa heitä pelastukseen, että jotenkin kuulen tuon tavan, millä hän tämän asian ilmaisee, että lapsilla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin pelastua tai pelastua, niin semmoisena, että hän sitten ahdistelee lapsensa kokemaan jotain hurmosilmiöitä väkisin ja julistamaan Jeesusta Herraksi ja mitä näitä nyt on, niin tuo kuulostaa semmoiselta, että painostavaa meininkiähän se on. Ja vielä se niin kuin rukoilu tuosta lapsen pelastumisesta, niin että vaimo oli miettinyt, että millä lailla se oikein pitäisi esittää, että se menisi jakeluun, siis niin kuin Jumalalle, että Jumala vihdoinkin nyt tajuaisi, että meidän lapsen pitää pelastua. Niin, no, helluntalaisuudessa tämä asia on ehkä vähän vieras, mutta mä oon kristityiltä monesti kuullut sanottavan, että Jumala on kaikki valtias, ja sen mä tosiaan itsekin uskon. Eli rukoilussa ei ole kyse siitä, että täytyy sanoa asiat jollain tietyllä tavalla, että ne menisi Jumalalle jakeluun, vaan Jumala kyllä jo ennen kuin me rukoillaan, niin tietää, että
mitä me tarvitaan ja miten hän tulee meidän rukouksiin vastaamaan. Ja myöskin se, että mikä määrä vanhempien jankutusta ei lasta pelasta, oli se sitten jankutus lapselle tai jankutus Jumalalle, niin vain Jumala voi sen vanhemman lapsen pelastaa. Ja he tuossa tosiaan konkreettisesti sanoo illalla sängyn vieressä huutaneensa Herralle epäonnistuneensa, niin jos tämän tyypin rukoustyyli tosiaan yhtään on samantyyppistä kuin tuo lavaesiintymistyyli, niin mä vähän pelkään pahoin, että hän on oikeasti huutanut konkreettisesti, karjunut siellä rukoustilanteessa niin kuin tuossa lavallakin. Ja siis nimenomaan se, että hän tuossa konkreettisesti kertoo, että valvotun ja rukoilun yön jälkeen se odotti jotain merkkiä tästä lasten pelastumisesta. Niin kuin että kokonaan, koko yön on oikeasti rukoillut, niin ihan hirvittävää, jos tämä mies asuu kerrostalossa ja on oikeasti huutanut siellä koko yön. Mutta jos hän asuu omakotitalossa, niin naapureille kiva, mutta näille kotona asuville pojille on varmaan aika karua kuunnella, kun iskä ja äiti ympäri vuorokauden huutaa nukkumatta siellä makuuhuoneessa, että miksei Jumala pelasta hänen poikiaan. Ja sitten hän kertoo siis sen päälle, että vaimo oli ikään kuin vähän sivukorvalla vahingossa kuullut, kun pojat keskusteli hengellisistä asioista. Ja vanhin poika sanoo koko porukalle, että pitää käyttäytyä niin, ettei ne pilaa sitä isän palvelustehtävää. Niin tämäkin kerrotaan niin kuin sellaista yliluonnollista, että nämä pojat ei tietäisi siitä rukouksesta mitään. Ja sitten pyhä henki olisi johdattanut heidät toteamaan, että nyt käyttäydytään muuten kunnolla, niin kuin tietämättä siitä, että vanhemmat rukoilee näin, niin toi olisi jotenkin yliluonnollista. Mutta eihän se niin ole, jos he on yön huutanut siinä samassa asunnossa, että Jumala pelastaisi noi pojat, niin vaikka ne pojat olisi julkiateisteja, niin ne voisi todeta siellä, että voi vittu, ne ei oikeasti enää jakseta, menkää nyt nukkumaan, lopettakaa toi huutaminen, me ruvetaan nyt kyllä käyttäytymään niin, että te saatte rauhassa hihhuloida siellä Uruguayssa. Niin kuin tiettäks mitä tarkoitan, että jos ne pojat on oikeasti kuunnellut konkreettisesti sitä huutorukosta läpi yön, niin se voi olla, että he on tullut todelliseen katumukseen siitä, että se on aiheuttanut elämäntavallaan ja uskomattomuudellaan vanhemmille haittaa, tai sitten heitä on vaan oikeasti harmittanut kuunnella sitä rääkymistä koko yö. Ja tuossahan toi muuten tosiaan kertoo olevansa niin kuin helluntalainen lähetyssaarnaaja, toi puhuja Altti Viljanen, niin mun mielestä on aina kiinnostavaa kuunnella tämmöisiä ihmisiä, jotka ei Suomessakaan varsinaisesti saarnaa tai puhu mitenkään hyödyttävästi tai rakentavasti, niin kun jos jollain tyypillä ei ole Suomessa mitään sanomaa tai kerrottavaa, niin miksi hänet pitäisi ulkomaille lähettää se sama hokema sitten hokemaan, mun mielestä jotenkin huvittavaa. Mutta joo, sitten tuossa hypätään kohta seuraavaan klippiin, missä vielä tosiaan siitä pojan uskoon tulosta, tuossa on pari minuuttia välistä otettu pois, niin pojan uskoon tulosta hän sitten vielä jatkaa tuossa samassa puheessa. Ja vähän silleen niin kuin hän kävi sitä dialogia Jumalan kanssa, niin vähän se niin kuin jää avoimeksi, että esittääkö hän sen vaan niin kuin keksittynä tarinana tämän rukousdialoginsa, vai kokeeko hän tosiaan, että Jumala tosiaan äänenä puhuu hänen päässänsä tai muuta, niin se on erikoinen. Ja just toi, että tämmöisen dialogin jälkeen, rukouksen jälkeen, niin joku randomi nainen, siis ilmeisesti joku hänen tuntemansa ihminen kuitenkin, niin tavallaan tulee uhoamaan sille siitä, että se poika tulee kyllä uskoon. Tuo julistaja pitää tuossa niinku itseään tavallaan pilkkanaan suorastaan niinku nauraskelee sille epäuskoiselle itselleen, että kun hän ei heti uskonut, kun joku, siis toinen ihminen tuli hänelle julistamaan jotain asiaa, niin hän ei uskonut sitä toisen ihmisen julistusta, niin mun mielestä se olisi ainoastaan tervettä olla lonkalta uskomatta, kun joku tyyppi tulee kertomaan, että hei, kun ajat lentokoneella maailman toisella puolella, niin sun poikas muuta tulee uskoon, niin olisi se nyt mun mielestä aika kaukaa haettu, että semmoisen jonkun vastaan tulijan sanoman sitten uskoisi, mutta Altti Viljasen mielestä hän, menneisyyden hän on vähän naurettava, kun ei heti tätä uskonut, mutta kuuntele tuo seuraava klippi, niin palataan siihen asiaan vielä. En jaksanut uskoa niiden tietojen perusteella, mitä minulla oli, että se poika niin vaan kääntyy, että se poika niin vaan uskoon tulee. Ja me olimme leirillä siellä meren rannalla Uruguayssa ja minä olin tämän ahdistukseni kanssa yksin. Ja minä sanoin Herralle, että jälleen me palaamme Suomeen ja minä kohtaan Joelin ja jos hän elää tuollaista elämää, niin Herra, minä en jaksa. Että hän sakoskaan on niin sanonut. Sullahan on aina ollut voimia yltä kyllin.
Minä sanon, minä Herra en jaksa. Sitä tilannetta minä en jaksa. Olen joskus kertonut, kuinka siellä sitten eräs sisar, evankelista sisar, teltan ulkopuolella tapaa minut ja hän sanoo minulle näin hymyillen, että on teillä ihana matka nyt Suomeen, kun näet sen vanhimman poikasikin tulevan uskoon. Katso, tillittää mua. Ja mä ajattelin, että hyvä yritys, se lohduttaa minua. Näin ajattelin sydämessäni oikein väkevästi uskova helluntailaislähetyssaarnaaja. Kun toinen vielä uskon hengessä tulee sanomaan, että poikasi tulee uskoon, sinä näet sen, kun Suomeen saavut. Niin minä ajattelin, että hyvä yritys. On se mukava, että on tuollaista sympatiaa. Eikö se olekin mukavaa? Ja oli niin kuin tämä sisar olisi lukenut mun ajatukseni, en minä mitään sanonut, ajattelin vaan. Mutta siinä hetkessä hän sitten nosti kätensä ja pani kätensä mun olkapäälleni ja hän sanoi, että sinä kuule uskoisit tämän, niin voima tulee nyt. Joo, halleluja. Praise God. Olen minä toisenkin kerran kokenut, mutta ei ikinä ole mun suonistani ilmaa päästetty niin nopeasti pois kuin silloin. Ei tullut kysymykseenkään, että olisin pysynyt pystyssä. Sinne kaaduin kuule koko porukan eteen. Se oli hyvin terveellinen opetus lähetyssaarnaajalle. Siinä oli meidän leirin johtokunta ja siinä oli meidän leirin opettajat ja siinä oli suuri osa tuosta 200-300-päisestä leiriväestäkin katsomassa, kun Jumala käsitteli epäuskoista lähetyssaarnaajaa. Ja kun minä sieltä nurmikolta sitten kömmin ylös ja minä kattelin niitä ihmisiä, minä sanoin, että oli tämäkin nyt taas veto. No. Vai minä sen tiesin jälkeenpäin, että se tilanne, ne olosuhteet, kaikki se oli Jumalan suunnitelma ja suunnittelema etukäteen, koska minä tarvitsin sitä käsittelyä. Minä tarvitsin sitä. Ja kuule, mä sanoisin nyt sulkumerkkien sisällä. Ihan mielenkiintoista kyllä, ja tavallaan toi on mun mielestä ihan niin kuin siis sulaa hulluutta, että ajatellaan, että se uskon tulon aiheuttaisi semmoinen, että joku ihminen on tullut niin kuin uskon hengessä sanomaan hänelle, että poika tulee uskoon, niin aika hurjaa meininkiä tavallaan, että ajatellaan, että tuommoinen auktoriteetti ihmisestä niin kuin löytyisi, tai siis toi on niin kuin suoraan sanottu magiaa, että se nainen on sanonut ääneen jotain, ja sitten jos sen vaan tarpeeksi kovaa tämä kuulija uskoo, niin sitten se toteutuu, eli uskon tulo siinä tapauksessa olisi kysyä sitten siitä, että tämä aiheutettaisiin sillä, että toinen julistaa se ääneen ja toinen uskoo sen, niin mun mielestä se on suhteellisen vatipäistä. Ja sitten vielä tuommoinen ajatus siitä, että kun niin kuin vahvistetaan tavallaan tuollaisella merkillä, joka on nyt yllätys, on tietysti hurmos ilmiö, mihin kuuluu tuommoinen, että voima tulee nyt huudahdus siinä ja sitten lähtee jalat alta, niin eikö toi nyt jo sinänsä ole irvokasta ja mihinkään perustumatonta, mutta siis myös se, että hän kuvailee sitä tilannetta sanomalla, että ei ikinä ole mun suonistani ilmaa päästetty niin nopeasti kuin silloin. Niin jos tässä nyt olisi jotain niin kuin jumalallista ja pyhää tässä hetkessä, niin on toi nyt aika rivotapa ilmaista sitten asiaa, että lähinnä toi on tommoinen, että naureskellaan se kaikki tälle jutulle sitten kuitenkin, että jos toi todella olisi joku yliluonnollinen ilmiö, niin eikö se olisi tavallaan aika vakavakin paikka, mutta vähän tommoinen juttu sitten kertojan mielestä. Ja hän niin kuin kuitenkin kokee, että tämä oli jotain Jumalan käsittelyä, niin millä ihmeen tavalla hän tuli mitenkään sitten ihmisenä paremmaksi tai viisaammaksi, että pyöriskeli jossain nurmikolla vähän aikaa, niin taaskin tämä, että oletetaan, että joku tämmöinen rakentava vaikutus tämmöisellä tai hurmaskielillä tai millä ikinä, ja kukaan ei kuitenkaan ikinä missään tilanteessa pysty osoittamaan, että mitä se käytännössä tarkoittaa, että miten häntä olisi tuossa kaatuessa käsitelty ja miten se sitten konkreettisesti häntä muuttaisi, niin totta kai se nyt hävettää, jos aikuinen ihminen on perseellä nurmikolla ja nousee sieltä ylös ja muuta, mutta ei se nyt varmaan niin kuin luonetta niin eeppisesti muuta, ja hän ilmaisi tuossa myös niin kuin
jonkun toisenkin kerran kokeneessa saman ilmiön, niin mietin, että tavallaan, sanoko se, että se on 79-vuotias tuossa vai mitä se mahtoi olla, niin jos on kuitenkin pidempään ollut tuossa kultissa mukana ja on kaksi kertaa elämässään tämmöisen eeppisen superhyperhurmosilmiön päässyt kokemaan, niin kyllähän se varmaan niin kuin ihmisen mieltä syö aika pahasti. Eli jatkuva tavallaan niin kuin kriisi, vaikkei sitä ehkä kaikki itselleen myönnä, niin varmasti monilla silti voi olla siis kriisi siitä, että haluttaisiin kokea tämmöisiä, ja oikeasti näitä ei tapahdu ihmisille edes kerran vuosikymmenessä, näitä niin sanottua kovan luokan hurmosilmiöitä. Tietysti jos mennään tuommoiseen äärikarismaattisuuteen tyyliin torontolaisuuden puolelle, niin silloin ne on ehkä yleisempiä, mutta tämmöinen niin sanottu klassinen helluntalaisuus, missä ei niin aktiivisesti koko ajan manipuloida ihmisiä semmoisia hypnoosijuttuja kokemaan, niin semmoisessahan ne ilmiöt jää harvinaisiksi, mutta toisaalta kun ihmiset uskoo, että ne on aitoja yliluonnollisia ilmiöitä, niin heitä sitten ahdistaa varmaan välillä aika paljonkin se, että ne ilmiöt on niin harvinaisia, eli etsitään jotain jumalallista syytä sille, että miksi ilmiöitä ei esiinny, vaikka todellinen syy on se, että kukaan ei hypnotisoinut sinua, niin et sitten mennyt hypnoosiin. Mutta joo, mä pistän tähän loppuun vielä, että jos nyt pystyt kuuntelemaan noi klipit uudestaan, semmoittia, että kun oot ajatellut näitä asioita ja kuunnellut, mitä mä näihin kommentoin, niin kuuntelen ne nyt ilman keskeytyksiä. Kaksi klippiä putkeen, siitä on joku asiasta hairahtuminen, pari minuutin pätkä välistä poistettu, mutta koosta noista kahdesta klipistä tuohon peräkkäin ja nyt sulla on uutta tietoa tähän asiaan liittyen, niin kuuntele ne ja ajattele niitä ja mieti sitä, että onko tosiaan kyseessä normaali uskonto vai tosi erikoinen moderni kultti. Eräs veli sanoi mulle kerran, että on tässä Jumalalta tullut pyydettyä siunauksia, mutta täytyy sanoa, että näyttää siltä, että Jumala on vähän nuukalla päällä. Voi kuulkaa, kun oikein näillä olojuhlilla, vaikkei mitään muuta jäisi sinne meidän aivokoppaamme, niin että jäisi tämä totuus, että Jumala mielellään siunaa omaa kansansa. Että Jumala etsii uusia reittejä, uusia väyliä vuodattaaksensa siunauksen meidän elämäämme. Ja sitten vielä se, että kuule, mitä ahtaamalla olet, niin kuin tämä verenjuoksua sairastanut nainen oli todella ahtaalla. Mitä ahtaamalla olet, sen suurempi on Jumalan kirkkauden läsnäolo. Sen valtavampi kunnia ja ylistys Jumalalle. Minä muistan, kun ehkä olen joskus sen kertonut, mutta ehkä yksi alue sellainen, jossa me perheelliset olemme kaikista lujemmalla, on meidän lasten kanssa. Ne kun on, niin kuin yksi isä sanoi mulle, että ne on aika jästipäitä, niin minä sanoin, että lienee tullut vanhempiinsa. Urukualainen sanalasku sanoo, että lapsista, että eivät ne niitä luonteen ominaisuuksia ole varastaneet, vaan kyllä ne on ne perinnöksi saaneet. Ja tämä asia, tämä valvotuttaa meitä, tämä vie meitä ahtaalle, koska meillä ei ole varsinkaan saarnamiehinä, että sen paremmin kuin muillakaan, mitään muuta mahdollisuutta lasten pitää joko pelastua tai pelastua. Ei mitään muuta mahdollisuutta ole. Eikä tarvitse ollakaan. Eihän Jumala sano, että sitten jos minä epäonnistun, niin käyttäkää jotakin muuta mahdollisuutta. Jos ei Jumala epäonnistunut meidän kanssamme, eihän meidän lastemme kanssakaan epäonnistu. Mutta siinä vaiheessa, kun minun lapset eivät vielä olleet uskossa, sellainenkin vaihe oli, niin me rukoilimme vaimon kanssa, ja kyllä me monta kertaa vaimokin sanoi silloin, että millaisen oikein pitäisi esittää, että se menisi niin kuin jakeluun. Ja me huusimme ja me sanoimme Herralle, että meillä on hätä. Ja me huusimme, minäkin muistan
rinnakkain siellä sänkyn vieressä yhtenä iltana me huusimme Herran, me olemme epäonnistuneet vanhemmat. Eikä mitään selittelyjä. Ei meillä ole mitään muuta kuin sinun armosi ja sinun lupauksesi. Ja me odotimme sitten kaiken keskellä, että jotakin merkkejä olisi, että Herra on puuttumassa asiaan. Vaikka mitä. Ja minäkin sitten ajattelin valvottuja rukoilun yön jälkeen, jonkun paastoviikon jälkeen, että nyt varmaan joku merkki jo tulee. Tiedätkö, mikä oli ensimmäinen merkki, kun minä huomasin, että kyllä Jumala siellä työtään tekee. Vaimoni kuunteli keittiössä, kun kaikki 5 poikaa oli siellä omassa huoneessansa keskustelemassa. Ja jotakin he keskustelivat näistä henkilöistä asioista ja vanhin poikasten sanoi koko porukalle, että kuulkaa, kyllä meidän täytyy sillä tavalla käyttäytyä, että me pilaa tuota isän palvelustehtävää. Se oli ensimmäinen merkki. Ja minä sanoin vaimolle, että kuule, kyllä siellä pyhä henki työtä tekee. Pyhä henki on johdattelemassa poikia. Vaikka kaos vielä kyllä jatkui. Ja minä sanoin, että nyt taitaa olla semmoinen hetki, että nyt ruvetaan kiittelemään, koska näyttää siltä, että paperit on vetämässä. Pääkonttori on huomioinut tämän asian. Ja me rupesimme kiittämään. Kiittämään. Ja muistan sitten, kun Joel, tuo vanhin poikani, jäi tänne Suomeen armeijaan. Ja kyllähän me vanhemmat sitten saimme tietää, että minkälaista se Joelin armeijaelämä oli. Ja kyllä se oli kaikkea muuta kuin sopivaa lähetyssaarnaa ja vanhemman pojan elämää. Ihan tarpeeksi saimme tietää, en koskaan ole kysellyt lisää, se riitti. Oli se sellainen annos, että riitti. Ja samanaikaisesti siellä Uruguayssa niin minä sain kaikki muut meidän pojat johdatella pelastukseen. En jaksanut uskoa niiden tietojen perusteella, mitä minulla oli, että se poika niin vaan kääntyy, että se poika niin vaan uskoon tulee. Ja me olimme leirillä siellä meren rannalla Uruguayssa ja minä olin tämän ahdistukseni kanssa yksin. Ja minä sanoin Herralle, että jälleen me palaamme Suomeen ja minä kohtaan Joelin ja jos hän elää tuollaista elämää, niin Herra, minä en jaksa. Minä en jaksa. Ethän sä koskaan on niin sanonut. Sullahan on aina ollut voimia yltäkyllin. Minä sanoin, minä Herra en jaksa. Sitä tilannetta minä en jaksa. Olen joskus kertonut, kuinka siellä sitten eräs sisar, evankelista sisar teltan ulkopuolella tapaa minut ja hän sanoo minulle näin hymyillen, että on teillä ihana matka nyt Suomeen, kun näet sen vanhimman poikasikin tulevan uskoon. Katso, tillittää mua. Ja mä ajattelin, että hyvä yritys, se lohduttaa minua. Näin ajattelin sydämessäni oikein väkevästi. Uskova helluntailaislähetyssaarnaaja. Kun toinen vielä uskon hengessä tulee sanomaan, että poikasi tulee uskoon, sinä näet sen, kun Suomeen saavut. Niin minä ajattelin, että hyvä yritys. On se mukava, että on tuollaista sympatiaa. Eikö se olekin mukavaa? Ja oli niin kuin tämä sisar olisi lukenut mun ajatukseni, en minä mitään sanonut, ajattelin vaan. Mutta siinä hetkessä hän sitten nosti kätensä ja pani kätensä mun olkapäälleni ja hän sanoi, että sinä kuule uskoisit tämän, niin voima tulee nyt. Joo, halleluja. Praise God.
on minä toisenkin kerran kokenut, mutta ei ikinä ole mun suonistani ilmaa päästetty niin nopeasti pois kuin silloin. Ei tullut kysymykseenkään, että olisin pysynyt pystyssä. Sinne kaaduin kuule koko porukan eteen. Se oli hyvin terveellinen opetuslähetys saarnaajalle. Siinä oli meidän leirin johtokunta ja siinä oli meidän leirin opettajat ja siinä oli suuri osa tuosta 200-300 päivästä leiriväestäkin katsomassa, kun Jumala käsitteli epäuskoista lähetyssaarnaajaa. Ja kun minä sieltä nurmikolta sitten kömmin ylös ja minä kattelin niitä ihmisiä, minä sanoin, että oli tämäkin nyt taas veto. Vai minä sen tiesin jälkeenpäin, että se tilanne, ne olosuhteet, kaikki se oli Jumalan suunnitelma ja suunnittelema etukäteen, koska minä tarvitsin sitä käsittelyä. Minä tarvitsin sitä. Ja kuule, mä sanoisin nyt sulkumerkkien sisällä.